itse tykkään siitä, että on kauheasti kaikkia uusia vimpaimia, joita voi kokeilla ja käyttää uusia ohjelmia ja muuta, mutta se, että se ei ole kaikkien mieleistä. Se on tietokoneohjattuja uuneja ja sirkulaattoreja, mihin voi tietokoneen yhdistää. Aika paljon sähköistä materiaalia, opetusmateriaalia löytyy pilvestä. Tietokone on se pääasiallinen työväline. Luetaan sähköpostia, luetaan Wilma-viestejä, se merkataan opiskelijan läsnäolo ja poissaolo ja tehdään sitä opiskelusuunnitelmaan ja opiskeluun liittyviä kirjauksia sinne opiskelijan Wilmaan. Kielten opetuksessa esimerkiksi ollaan tehty ihan äänitteitä, koska se suullinen osaaminen on just tärkeää työelämässä, vuorovaikutustaidot, niin ollaan vaikka Y-Englannin kurssilla tehty ihan työhaastattelutilanne, jossa on työhaastattelukysymykset ja parin kanssa sitten toteutettu se työhaastattelutilanne niin, että esimerkiksi WhatsApp-sovelluksella äänitetään se ja pystyn sitten sitä kuuntelemaan ja arvioimaan ja antaa sitten sen pohjalta ohjeita siihen ääntämiseen esimerkiksi. Heti tulee mieleen ja tuo eniten lisäarvoa, niin on tietysti nämä verkkokokoukset Skypellä, joita on pidetty johtoryhmässä ja ennen kaikkea pedagogisen johtoryhmässä ja vähän muissakin foorumeissa ja erilaisissa koulutuksissa, niin se säästää paljon aikaa. Yleensä sen matkoihin menee saman verran kuin siihen kokoukseen vähintään. Mehän aika paljon käytetään iPadia ihan sen takia, että me ollaan tehty kirjoja. Sitten me kuvataan paljon, käytetään tiedonhakkuun sitä. No ainakin sellainen on, että ennen todella paljon tehtiin kirjoitustöitä. Ja sitten jos tarvitsi opiskelijoille vaikka jotain tiedostoja tai muita, niin hyvin paljonhan me monistettiin tai kopioitiin. Ja nyt minusta se on ollut helppo, että me voin laittaa ne pilveen ja jakaa sitä kautta. Ja sanoa opiskelijoille, että okei, ne on täällä. Ja toinen, mikä on ollut hyvä, niin mulla on pari kurssia Moodlessa ollut, että me voin sitten ohjeistaa opiskelijoita, että Moodlesta löytyy ne tiedot, mitä työ tarvitsette ja sieltä käytte hakemassa. Eli silloinhan se tarkoittaa sitä, että säästyy kaikissa näissä kopiointikustannuksissa ja muissa. Että siinä mielessä minusta se on helppo, että minun ei tarvitse joka kerta olla tekemässä sitä monistepinnoa niin kuin tehtiin aikaisemmin. No tuntuu, että joka vuosi tulee joku uusi ohjelma ja osa on tosi hyviä, mielenkiintoisia, osa sellaisia, mitkä niin kuin, tulee katsottua, mutta sitten ei osaa vielä ajatella, että miten voisi itse hyötykäyttää sitä omassa työssä. Ja varmaankin koko ajan, kun on älypuhelimet, niin koko ajan yhteydet on, tulee viestit ja WhatsApp-viestit ja voi päiväkirjatkin vaikka tehdä kännykän kautta, jos haluaa. Että se aika paljon helpottaa myös askeleita, että ei tarvitse aina olla siellä tietokoneen ääressä. Kun ottaa uusia menetelmiä käyttöön, niin se vaatii aina sitten myös sitä, että itse paneutuu niihin ja siihen menee aikaa. Mutta sitten kun miettii aina sitä, että mikä olisi semmoinen niin kuin mielekäs tehtävä opiskelijoille, niin pitää aina miettiä se opiskelijoiden ja koko ryhmän niin kuin oppimisen lähtötilanne ja sitten ne oppimistavoitteet. Toinen esimerkki kielistä nyt on tietysti verkkokauppoja löytyy pilvin pimein, niin opiskelijathan voi laittaa shoppailemaan sillä vieraalla kielellä. Ei niitä tarvitse ostoksia loppuun asti tehdä, mutta ostoskorin voi olla vaikka ihan suomeksi lista, että mitä tuotteita sinne ostoskoriin pitäisi päätyä ja he sitten itse lähtee selvittämään, että miten ne sieltä verkkokaupasta löytyy. Et mielikuvitushan siinä on vaan rajana. No, opiskelijoiden kanssa viestittäessä niin pyritään aina siihen Wilman käyttöön ensisijaisesti. Mutta totta kai sitten välillä lähetellään ihan perinteisiä tekstiviestejä ja kyllähän se WhatsApp taitaa olla nykypäivänä näistä viestintävälineistä niin opiskelijoiden kanssa viestiessä monesti jopa numero ykkönen. Millä tavoittaa kaikista helpoiten? Meillä on nyt nuo WhatsApp-ryhmä omalla ryhmällä. Ja se on ollut sellainen, joka sitten on esimerkiksi tiedon välitykseen ollut tosi hyvää. Eli tabletin käyttö keittiössä, niin me käytetään tablettia. Ensimmäinen kerta, mitä käytetään, niin on siihen, että me kuvannetaan jotain, otetaan kuvia tuotteista. Toinen on sitten sillä tavalla, että me rakennetaan, kaivetaan täältä ohjeita.
jo valmiita ohjeita, saadaan ne aromilta, saadaan ne netistä, saadaan ne YouTubesta tai mistä tahansa. Eli käyttäminen helpottaa mun työtä sillä tavalla, että opiskelija näkee sen täältä, ei minun näyttämänä välttämättä, vaan tabletin näyttämänä, että miten joku työ tehdään. Saadaan siitä tehtyä leipää tai saadaan tehtyä jäätelöä tai niin poispäin. Ja yksi tärkeimpiä asioita on, mikä tällä hetkellä käytetään, niin on e-cooking, eli sähköisen keittokirjan käyttö. Ja sieltä esimerkiksi tässä nyt, kun puhutaan jäätelöstä, niin jäätelön valmistaminen. Esimerkiksi vaikka, että miksi täällä on ohjeessa halkaistu vaniljatanko, niin miten se vaniljatanko, mikä se vaniljatanko on, ja sen vähän siitä sisällöstä, että mikä vaniljatanko on, minkä näköinen kasvi se on, miten sitä viljellään ja niin poispäin. Eli se teoreettista tietoa. Idea ainakin selviää. No tää selviää kyllä täältä. Käyttäkö ne opiskelijat omia laitteita vai koulun koneita? Että... Opiskelijat käyttää, alkuun käytettiin pelkkiä tabletteja, mutta sitten huomattiin, että tämä tabletti on aika iso, että se on jopa kömpelö täällä keittiössä. Tämä likaantuu ja näitä on niin kuin hankala käyttää. Sitten vähän myöhemmin niin on huomattu, että on helpompi käyttää puhelinta. Ja puhelimesta on ihan sama asia, että jokaisella on omat tunnukset ja puhelinta on helppo käyttää. Puhelin on vaan siinä mielessä huono, että se ei ole hygienisesti niin kuin sama asia kuin tabletti. Tabletti me voidaan pistää niin kelmuttaa. Mun mielestä mä näen sen isompana, niin mulla on helpompi hahmottaa siitä. Mutta toki puhelimesta on helppo katsoa, että katsotaan täältä se ohje ja mikä se on parasta mun mielestä on se, että me käytetään samaa systeemiä koko ajan. Ja mun ei tarvitse sanoa, kun me tehdään joku työ, mä sanon, että katso sieltä kirjasta, katso e-kokista, että miten se valmistaa, tee 3 kertaa se ohje. Digitaalinen teknologia ei missään tapauksessa voi olla niin kuin itseisarvo, vaan siinä aina pitää löytyä se pedagoginen mieli tai tarkoituksenmukainen tapa, että minusta digitalisaatio on niitä meidän isompia kehittämishaasteita. Se on tietysti sitten sitä ammatillista substanssia, sun pitää osata käyttää sen omaan toimialasi koneita, laitteita ja järjestelmiä, ja sun pitää pystyä ohjaamaan, säätämään ja seuraamaan prosessien tilaa ja tämän kaltaisia asioita. Nämä on nykyisin kaikki tietojärjestelmiä, tieto- ja viestintätekniikkaa, digitalisaatiota, niin se on elimellinen osa sitä työtä, sekä substanssia että sitä yleisiä työelämän taitoja. No onhan se, kun ajatellaan, että eihän lähihoitaja voi olla pelkästään semmoinen, joka tietää vain hoitotoimenpiteistä, vaan se, että ihan samalla lailla niin kuin kaikkien muidenkin, niin pitää pysyä sillä lailla kehityksessä mukana, että se on se teknologia, on, mikä kehittyy, ja jos lähihoitajille ei mitään tämmöisiä opetettaisi, niin aika huonoissa kantimissa olisi se osaaminen sitten siellä työpaikoilla, koska sehän tulee kaikille työpaikoille, on tullut kaikki tämmöinen sähköinen kirjaaminen ja muu. Kyllä meidän opiskelijoiden pitää osata. Ja tietysti sitten tämmöisessä oppilaitoskontekstissa, niin itse olen erityisesti innostunut ja kiinnostunut siitä, miten esimerkiksi opetus- ja oppimisvideoita voidaan käyttää hyödyksi. Joo, oli tosi ihana asia, kun Noora ja Anette lähtivät mukaan tähän, että tehtiin tämmöinen opetusvideo tukiviittomista. Ja nyt on sitten opetuksessa voinut hyödyntää tätä tukiviittomaa videota, joka löytyy YouTubesta, niin sillä tavalla, että opiskelijat on opiskellut itsenäisesti niitä tukiviittomia ja sitten opettaneet myös toisilleen niitä eri teemoja, kun siellä on ne alakansiot, missä on eri teemoja, vaikka niin. Tervehtiminen tai kysymyssanat tai kuukaudet ja joka tiimille oma teema ja sitten he voi niitä toisilleen opettaa, niin siinä tulee se vertaisoppiminen. No valokuvat on erittäin hyvä, että se on niin kuin, siitä näkee sen oman kätensä tuotokseen ja sitten se on aika armoton, että siellä jos on virheitä, niin niitä kun katsoo vaikka seuraavana päivänä tai seuraavana viikkona, niin se näkee, että mitä on siinä annoksessa hyvää ja sitten mitä sen voisi korjata tehdä toisella tapaa. Ja tietenkin sehän pitää antaa ekana sen opiskelijan pähkäille, mitä hänen mielestä on hyvää ja sitten ottaa kaverit siihen avuksi, että porukalla kattoo ja sitten jos ei löydy, niin sitä opettaja voi antaa vihjeitä, mikä sinä voisi tehdä jotenkin toisella tapaa.
että sitten jos tulee tämmöinen yksittäinen idea, joka mulle yleensä tulee melkein joka tunti, niin sitten me on sanonut, että no niin, kännykät esille. Ja niin kuin eka vuoden opiskelijoiden kanssa se on vielä semmoinen jännä juttu, että kun heille sanoo, että ottakaa kännykät esille, niin ne on sitten, että mitä oikeasti kun saa ottaa kännykät esille. Että se on semmoinen tiedonhakujuttu, joka on niin kuin minusta ollut tosi hyvää. Mutta se älypuhelinhan on monella kasvanut kyllä kätteen kiinni sitten, että tässä minunkin ryhmässä, niin sitten täytyy välillä aina sanoa, että sen voi laittaa poiskin kädestä, että nyt tehdään sitten jotain käytännön työtä. Siis todella tärkeää olisi niin kuin meidän enemmän vielä nähdä niitä opiskelijoiden omia vahvuuksia. Mitä he osaa tällä hetkellä. Ja sitten kun opiskelijoilla on mahdollisuus tehdä näkyväksi sitä omaa osaamista ja omia vahvuuksia, se tavallaan parhaimmillaan synnyttää semmoisen positiivisen oppimisen kipinän, että kun vahvistetaan niitä opiskelijoiden vahvuuksia ja tehdään niitä näkyväksi, niin se on sille opiskelijalle semmoinen kokemus, että se voi niinku tavallaan sit kantaa aika pitkälle, herättää sitä halua oppia uutta. Ja sitten kun toiset opiskelijat kuulee toiselta opiskelijalta, että mitä hän osaa ja voi sitä kautta oppia, niin se on todella niinku tehokasta ja se edistää kaikkien opiskelijoiden oppimista. Oli tässä silloin ennen kuin saatiin enemmän noita hyviä tabletteja nyt, näitä kunnollisia, niin silloin tuntui välillä siltä, että just kun olet suunnitellut jonkun homman, niin sitten ruvetaan miettimään, että ei ole virtaa, nämä ei ole päivittynyt ja taas odotetaan, että joku toosa päivittyy. Et nyt minusta ollaan hyvässä jamassa sillä lailla, että meillä on hyvät laitteet. Minun mielestä me ei ole kyllä jääty niin kuin seuraamaan sitä digiloikkaa mitenkään sivusta. Kehitettävää ehkä just siinä, että millä tavalla suunnitellaan ne tehtävän annot. Että opiskelija ei kokisi, että hän saa monta pientä erillistä tehtävää, vaan että ne voisi olla vähän semmoisia laajempia tehtäviä, mihin liittyy sitten eri teemoja. Eli sitä oppiaineiden integrointia enemmän näihin tehtäviin. Varmaan henkilökuntaa pitäisi enemmän olla siellä niinku reenailemassa ja kokeilemassa, koska itsekin on mieluummin tein sillä perinteisellä tavalla, mutta nyt kun on huomannut, että tietyissä asioissa tulee paljon helpotusta, niin helpottaa omaa tekemistä, että myös tämä sosiaalinen media ja erilaiset niinku sähköiset materiaalit ja niin edelleen. Että varmaankin vähän lisää koulutusta ja rohkeutta tehdä, niin ihan hyvä tulee. Tämä oikeastaan ainut semmoinen kehittämisasia on se, että miten saadaan ihmiset ymmärtämään se, että niistä on ihan oikeasti hyötyä. Että ei tule sitä, että apua mienossa käyttää. Et ehkä se on niin kuin kaikkein eniten tämä tämmöinen asenteen kehittäminen. Kyllä ne on käytännössä välttämättömiä ja huomaa sen, että vaikka tätä on parikymmentä vuotta näiden kanssa telunnut, niin joka päivä on mahdollisuus oppia uutta ja uusia fiksumpia tapoja toimia.